No niin, huomenta vaan kaikille minunkin puolesta. Ja mä ajattelin, että mä tässä nyt kerron ihan konkreettisten esimerkkien kautta, että mitä se HYTETU-työryhmä tekee. Ja myös siitä, että mitä onnistumisia tässä Kajaanin HYTETU-työryhmän työskentelyssä on. Ja sitten toisaalta, mitä haasteita on tulevaisuudessa tulossa. Ja tämä meidän työryhmä, minä käytän vaikka tästä lähtien nimitystä työryhmä, en viitti koko ajan aina tätä HYTETU-lyhennettä käyttää. Eli tämä meidän työryhmähän tekee hyvinvointikertomuksen, laatii hyvinvointikertomuksen. Ja jos lyhyesti sitä hyvinvointikertomuksesta vaan kertaa, että tämä hyvinvointikertomus sisältää kaksi osaa, että toisaalta sen arvioinnin tämän kunnan, alueen, väestön hyvinvoinnin tilasta ja toisaalta sitten tämän suunnitelman, millä tavalla sen tiedon pohjalta, mitä tämä arviointitieto tuottaa, niin mitä toimenpiteitä kunta sitten tämän hyvinvoinnin edistämiseksi siellä kunnassa toteuttaa. Eli tämä kaksiosainen hyvinvointikertomus. Ja tässä hyvinvointikertomusta työstäessä niin hyödynnetään tosiaankin tätä indikaattoritietoa, eli sitä alueellista ja valtakunnallista tutkimustietoa. Ja meillä Kajaanissa tosiaankin, niin kuin siellä tässä Mairen esityksessä ja Saaran esityksessä tuli esille, eli nämä työryhmät tulisi koota poikkihallinnollisesti. Eli Kajaanissa Jarmo Kinnunen on meidän työryhmän puheenjohtaja ja Jarmo on liikuntapäällikkö ympäristötekniseltä toimialalta. Ja minä olen tosiaankin tämä koordinaattori. Mä olen Kajaanin ammattikorkeakoulussa, on minun vakituinen työ, että teen sieltä sitten tätä koordinaattorin työtä. Ja sen lisäksi sitten ympäristötekniseltä toimialalta ja keskushallinnosta ja sivistystoimialalta on edustajat. Ja tämä työryhmän on tosiaankin nimennyt kaupungin johto. Ja kaupungin johtoryhmä on tietoinen tästä meidän työryhmän työskentelystä, että heille sitten tietyin väliajoin käydään kertomassa, missä ollaan menossa. Ja sen lisäksi meillä on sitten edustaja tuolta koulutusliikelaitokselta eli KAUta ja sitten on Kainuun sotesta eli Pikkaraisen Saara ja sitten Matti Heikkinen Kainuun sotesta. He kuuluvat tähän meidän työryhmään. Ja se millä tavalla me työskennellään. Me ollaan työskennelty, tai minä ja Jarmo ollaan oltu mukana tässä työryhmässä niin vuodesta 2011 suurin piirtein. Ja työskentelytapa on sillä tavalla edennyt, että noin 5-6 kertaa pidetään kokouksia. Ja näihin kokouksiin sisältyy sitten myös osittain ihan tämmöistä joko meidän parityöskentelyä, myös jossa ollaan työstetty sitten tätä kertomusta ja sitten, että on koko työryhmä sitten paikalla. Ja sen lisäksi sitten on järjestetty järjestöiltoja 3 keväänä toukokuussa, eli on kutsuttu kajaanilaisia järjestöjä edustajia, joissa yhdessä mietitty, millä tavalla järjestöt voisivat olla mukana tässä hyvinvoinnin edistämistyössä. Ja siellä on taas niissä tilaisuuksissa on kerrottu sitten järjestöjen edustajille, mitä tämä HYTETU työskentely on. Ja näissä tilaisuuksissa on ollut kaupungin valtuuston vai kaupunginhallituksen, kuitenkin kaupunginjohdon edustaja sitten aina aluksi ja ihan koko illankin ajan. Ja sitten niitä tuloksia, mitä me on saatu aikaan. Eli mehän on nyt saatu valmiiksi yksi laaja hyvinvointikertomus, se edellinen 2013-2017. Ja nyt ollaan työstämässä tätä uutta, joka valmistuu sitten joulukuussa, esitellään valtuustolle, plus sitten nämä vuosittaiset kertomukset. Ja se on myös niin kuin onnistuminen, että tässä meidän hyvinvointiin työskentelyssä hyvinvointikertomuksessa on tosiaankin yhteys Kajaanin kaupunkistrategiaan.
sillä Kajaanin kaupunkistrategiassa yksi keskeinen tavoite on alueen väestön omaehtoisen hyvinvoinnin edistäminen. Ja lisäksi tällä meidän hyvinvointikertomustyöskentelyllä on yhteys tähän kaupungin talousarvioon, että meillä on tämä Tuula Romppanen on tässä työryhmässä mukana ja hän on kaupungin johtoryhmän edustaja ja hän vastaa tästä talousarviokirjan tekstistä ja sitä kautta tulee sitten tämä meidän vuosittaisten hyvinvointikertomusten tieto sinne kaupungin talousarviokirjaan. Ja sitten tosiaankin tämä hyvinvointikertomus on hyvä ajatella tosiaankin tänä asiakirjana eli dokumenttina, mutta se toinen tärkeä juttu on myös se prosessi, mitä tämän hyvinvointikertomustyöskentelyn aikana syntyy. Eli tässä meidän työryhmässä ja sitten se, miten me ollaan niin kuin päästy verkostoitumaan Kainuun soteen kanssa ja sitten näiden muiden Kainuun kuntien hyvinvointityöryhmien kanssa, mistä Saara äsken kertokin. Mutta sitten myös tämä oppilaitosyhteistyö on meidän Kajaanin hyvinvointityöryhmässä niin kuin ihan keskeistä, koska meillä on yhteys sinne ammattikorkeakouluun tietysti ja sitten KAUN tähän ammattiopistoon tämän hyvinvointityöryhmän kautta. Ja siellä ollaan pystytty tekemään tämmöistä niin kuin opinnäytetyöihin liittyvää yhteistyötä ja sitten näissä erilaisissa tapahtumissa on opiskelijoita sitten ollut mukana järjestämässä ja toteuttamassa. Ja sitten tämmöisiä niin kuin konkreettisia asioita, eli mitä on sitten ihan sen kaupunkilaisen näkökulmasta, eli museoissa ei ole enää pääsymaksuja ja sitten liikuntasalimaksuja on huojennettu perheliikunnan ja erityisryhmien osalta. Ja sitten tosiaankin vielä vähän tästä ennen kuin mennään niihin, nuo oli niitä onnistumisia oikeastaan, mitä äsken kerroin. Ja ennen kuin mennään sitten niihin haasteisiin, niin mä oon tähän nyt ottanut esille se, mitä me nyt ollaan työstämässä sitä laajaa hyvinvointikertomusta tulevalle valtuustokaudelle. Niin noita painopistealueita, mitkä me on siinä tässä vaiheessa työstöä, on meillä mielessä. Ja tämä meidän laajan hyvinvointikertomuksen työstäminenhän lähtikin tosiaan siitä, että tietysti, että me otettiin huomioon sen edellisen laajan hyvinvointikertomuksen johtopäätöksenä syntyneet haasteet, mitä meillä on niin kuin mihin täytyy nyt puuttua. Ne on siellä yksi. Sitten toisaalta myös tähän Sipilän hallituksen kärkihankkeista tulevat strategiset linjaukset. Sitten tietysti myös nämä, Saara mainitsikin tämä HYTE-kerroin, eli ne indikaattorit, jotka tulevaisuudessa tämän sote-uudistuksen myötä tulee sitten huomioon, kun mietitään sitä valtion kannustetta, rahallista kannustetta tähän terveydenedistämistyöhön. Eli nämä jo tähän tulevaan laajaan hyvinvointisuunnitelmaan mietitty, että kaikki nämä meidän tavoitteet, joita me sitten arvioidaan se indikaattoritiedon pohjalta, niin siellä on jo sisällä kaikki ne indikaattorit, jotka lasketaan tähän HYTE-kertoimeen. Plus sitten on myös muita indikaattoreita. Ja sitten toki tässä suunnittelussa ja tavoitteiden asetannassa on myös otettu huomioon tämä näitä alueen muita ohjelmia, eli lasten ja nuorten hyvinvointisuunnitelma ja sitten tämä, Maire mainitsikin, tämä turvallisuussuunnitelma, Kainuun alueen turvallisuussuunnitelma. Eli tämä on niin kuin, muistetaan hyvä esimerkki siitä, että tämä joskus on mietitty sitä ja voi kuulla vähän sitä, että miksi on taas perustettu uusi työryhmä siihen kuntaan, tämmöinen HYTE-työryhmä, kun meillähän on jo turvallisuustyöryhmä, lasten hyvinvointisuunnitelma. Meidän työryhmä ei tosiaankaan tee mitään uutta eikä uutta lisää. Me kootaan se olemassa oleva hyvinvointitieto ja hyödynnetään sitä. Ja mä itsekin olen todella niin kuin huomannut tämän työskentelyn myötä, että miten paljon Kainuussa ja Kajaanissa tehdään jo hyvinvoinnin eteen näitä asioita. Mutta hyvinvointikertomus on se dokumentti, joka kokoaa tämän tiedon. Ja tosiaankin tältä lähtökohdasta sitten on näitä painopistealueita mietitty ja mehän Kajaanissa nyt tehdään tätä hyvinvointikertomustyötä sillä tavalla, että hyödynnetään sitä sähköinen hyvinvointikertomuspohjaa ja ne painopistealueet tulee suoraan sen sähköisen hyvinvointikertomuksen pohjan painopisteistä. Eli siellähän on talous ja elinvoima,
sitten on niin kuin ihmisen elämänkaaren mukaan menee nämä painopistealueet. Ja niiden sisälle on sitten näitä mietitty. Ja nämä on meillä varmaan kaikille sillä tavalla niin kuin tuttuja asioita ja voitte ajatella, että on ajankohtaisia. Voisi ainakin näin kuvitella. Eli tämä kuntalaisten osallisuus lisääntyy, työikäinen väestö on työssä tai koulutuksen piirissä. Kouluympäristö terveellinen ja lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistäminen. Ja sitten tämä tosiaankin, että seurataan tätä kunnan alueen väestöhyvinvoinnin tilaa. Ja tämä liikunta-aktiivisuuden lisääntyminen on myös tämmöinen tavoite. Ja ikäihmisten turvallinen kotona asuminen. Tämä tulee sieltä turvallisuussuunnitelmasta nimenomaan. Ja sitten mikä edellisessä hyvinvointikertomuksessa nousi Kajaanin osalta haasteeksi, juuri tämä nuorten mielenterveyden edistäminen. Ja toisaalta sitten tämmöinen niin kuin rikollisuuden ennaltaehkäiseminen ja vähentäminen, niin ne on sitten selkeästi nousseet tänne sitten tähän tulevaankin kertomuksen painopistealueeksi. Tuossa onkin tuo nuorten mielenterveyden edistäminen. Mutta sitten näitä haasteita. Elikäs minullakin on vähinkin näitä haasteita, että oli niitä onnistumisia. Elikäs tämä HYTETU-työryhmän työskentely ja toimintatapa, niin meillä toimii tämä ihan hyvin, mutta vaatii varmaan jatkossa. Just aamulla Jarmon kanssa ajettiin tänne, vuokattiin, niin just mietittiinkin tuossa, että voitaisiin toisaalta niin kuin ehkä enemmän vielä painottaa siihen just tämmöiseen ydinryhmän työskentelyyn, eli puheenjohtaja Jarmo ja minä ja sitten Tuula, joka on tässä talousarviotyössä, niin me voitaisiin vielä ehkä niin kuin kokoontua sitten enemmän ihan kolmisin ja sitten se laajempi ryhmä kokoontuu sitten vähän niin kuin harvemmin. Mutta sehän on ihan meidän ryhmän päätettävissä, miten me toimitaan. Ja sitten tosiaankin tämä sähköisen hyvinvointityökalun tehokkaampi hyödyntäminen. Että tässäkin on meillä oikeastaan tämä ihan oma sovellus, miten me on sitä nyt hyödynnetty, niin sitä varmaan pitkin matkaa sitten meillä on yhdestä laajasta kertomuksesta se kokemus ja tuntuu, että koko ajan opitaan uutta ja opitaan sitten lisää. Ja sitten tämä, mistä Saara kertoikin tästä vaikutusten ennakkoarviointityökalun hyödyntämisestä, niin sitä toki mietitään sitten jatkossakin. Ja sitten tämä maakunta-sote-uudistus, sehän tuo mukanaan tullessa tietysti sitten taas uusia haasteita. Mutta kiitos minun puolestani.